Moikka! Mä oon Tiina Kuha Suomen Kuvauskoulusta. Suomen Kuvauskoulu on monipuolinen oppimisympäristö, jossa tarjoillaan verkkokursseja muun muassa yrittäjille, ammattikuvaajille ja valokuvauksen harrastajille. Kurssit on suunniteltu siten, että ne on mahdollisimman helppoja toteuttaa. Niissä edetään yksi asia kerrallaan. Niillä voidaan kerryttää esimerkiksi valokuvauksen tai videokuvauksen perustaitoja ja edetä sinne aina huippukuvaukseen saakka. Suomen Kuvauskoulun kouluttajat opastaa kuvauksen saloihin selkeästi ja suomenkielisesti. Verkkopalvelu, eli tuo oppimisalusta, kulkee kännykässä helposti mukana, jolloin voit esimerkiksi opetella yhden asian kerrallaan ihan missä tahansa. Kurssin ostamalla esimerkiksi verkkokaupasta saat katsoa sitä kurssia niin monta kertaa ja niin kauan kuin haluat ja tarvitsee. Vaikka olet ostanut sen kurssin ja tuntuu vaikka semmoiselta, että nyt on joku asia sellainen, mihinkä kaipaisin vähän selvennystä tai lisää opastusta, niin kurssi toimii sillä tavalla interaktiivisesti, eli voit sieltä maalata kohdan, johon kaipaat selvennystä ja laittaa sitä kautta viestin kouluttajalle ja saada siihen materiaaliin sillä tavalla sitten lisätäydennystä. Suomen Kuvauskoulun kouluttajat on alan huippuammattilaisia ja ne neuvoo siinä, miten voit yksi asia kerrallaan kartoittaa sun omaa kuvaustaitoa kohti sitä huippuammattilaisuutta. Suomen Kuvauskoulun materiaalit pyrkii olemaan mahdollisimman käytännönläheisiä ja aitoja oikeita tekniikoita, joita kuvausalan ammattilaiset käyttää työssään päivittäin. Lunastamalla verkkokurssin itsellesi saat myös kaikki päivitykset kurssiin siihen kuuluen. Eli silloin kun kuvaaja haluaa päivittää materiaalia, niin myös kaikki päivitykset, uudet materiaalit kuuluu siihen samaan hintaan. WooLearningin oppimisalusta on sillä tavalla monipuolinen, että oppimismateriaalia voi olla tekstin muodossa, ääniraitana tai videoina tai tehtävinä. Siinä voi olla tarvittaessa myös kouluttajan palautetta tai muuta vastaavaa, että sillä on otettu huomioon se, että millä tavalla kukin oppilas asian mieluiten opiskelee. Ja tapoja on siis monenlaisia tähän oppimisen saavuttamiseen. Suomen Kuvauskoulu löytyy osoitteesta kuvauskoulu.fi.